Sade ja matalalla leijuvat pilvet häiritsivät Turku Air Show -tapahtumaa koko viikonlopun ajan. Osa esityksistä jouduttiin peruuttamaan. Siitä huolimatta paikalle oli lauantaina saapunut noin 20 000 vierasta ihastelemaan lentonäytöstä ja maanäyttelyä. Taitolentoryhmillä on vaihtoehtoisia ohjelmia eri sääolosuhteisiin. Huonon näkyvyyden vuoksi ryhmät joutuivat supistamaan näytöksiä. Rajavartiolaitoksen helikopterit demonstroivat muun muassa meripelastustehtäviä. Päivä huipentui sotilaslentokoneiden näytökseen. Suomen ilmavoimista mukana olivat Hornetit ja taitolentoryhmä Midnight Hawks. Hollannin ilmavoimat esittelivät F-16-hävittäjien potentiaalia taivaalla. Päivän kruunasi viikonlopun pääesiintyjä US Air Forcein Thunderbirds. Thunderbirdsien ryhmä esiintyi ensimmäistä kertaa Suomen ilmatilassa ja sen kunniaksi koneen kylkeen liimattiin Suomen lippu.